rafleen sitten. Ja hyvä mainita muuten chatin puolella. Ootko Twista ikinä miettinyt? Ootko sä kattonut Muumeja? Oon mä kattonut Muumeja. Sä tiedät Hemulin? Joo, totta kai tiedän. Ja joku tuolla tarkensi muuten, että Hemuli on laji. Okei. Okay. Ja ootko sä koskaan miettinyt? En oo. Kun sulla on siellä laji, niinku Hemulit. Joo. Ja tuota, sit sulla on niinku hahmo, jonka nimi on Hemuli. Joo. Niin tuohan on niinku verrattavissa siihen, että sulla olisi ihminen, jonka nimi on vittu Homo sapiens. Niin mitä järkeä tässä on? Sulla on Hemuli, jonka nimi on Hemuli. Ne. Mitä järkeä siinä on? Kai sä tiedät, että joka vuosi tyyliin kerrotaan, että minkälaisia uusia nimiä niin saa antaa lapsille näin. Joo. Oot sä koskaan lukenut niitä nimiä? Mä olen itse joskus törmännyt kyllä tyhmiin, joo. Joo, niin oot sä koskaan siinä vaiheessa, kun sä oot törmännyt niihin nimiin, miettinyt, mitä järkeä niissä on? Olen miettinyt kyllä. Tää on vähän samanlainen keissi. Tää on varmaan joo. Tässä, kato, mulla ainakin on ollut silleen, että mä oon kuullut välillä, että minkälaisia nimiä nykyään saa antaa, niin, kyllä mulla oikeesti, mä oon aika sanaton siinä vaiheessa. Ollut monta kertaa. Varmasti näin. Sanaton olen kyllä nyt sitten tässä vaiheessa, kun mennään B-saitille päin. AK laulaa, Ropsoja poimii saman aikaan Hobbitin. Ja nyt!